tuli oikea hintarysäys. Ruokakori pärähtävään alehintaan, mutta vain tänään. Tik-tak, tik-tak. Eikä siinä vielä kaikki. Nopeimmille ämpäri kaupan päälle. Hjördis Gullberg, miten meillä meni edellinen ale? Minä olin siinä oikein hyvin hollilla jo, mutta sit sieltä takaisin kiilaa mähäsen akka. Joo, menee ja rohmoa minun edestä kaikki. Siinä meni kyllä minun ämpärin sivusuun. Voi Hjördis, tarjouskaukalolla pitää taklata! Kunnolla laita sinä siellä luistinta liikkeelle heti sillä. Onneksi halpuutus ei ole tarjouskampanja, vaan jatkuva tapa toimia. Tervetuloa ostoksille turvallisin hinnoin, koska vaan.